älyttävä koko elämä. Kyllä, tapa elää, että ajattelen, että minä haluan tätä elämää sitten joskus. Mä olisin myöhässä. Puita ajamatta sinne. Kalle vähän sanoi, että mallin ei kannata sanoa, että tuota soppihan nuo tuolla olemaan. Pani tupakkaan, soppihan nuo tuolla olemaan. Kivijalaa sitä ympäri, päivämaan sen maan pois ja sitten mutta isua kiviä siihen tilalle. Niin. Mä ajattelin, mitä nää sitä kaveri nuorikoita, mitä nää on tehnyt nyt? Niin se tuota seinän verrasta, niin kuin oli puheeni kaivannut, niin mä ajattelin, niin, oot sinä tuossa näköjään, kun sä oot koskenut siihen lapiolla, mutta kun sä oot nyt tullut sinä 8 tuntia, että 8 tuntia töissä, että kun mulla menee tuossa 10 minuuttia maksimia. Mitä on ottanut koko päivänä. Ja se sanoi, että no ei se oikeastaan lapiominen kuulu kirjoismiehen. Lapiominen ei kuulu kirjoismiehen. Minä sanoin, että kuule, nyt sulla on poika semmoinen homma, että kun kuule, pitää harjoitella tätä työntekoa jossakin muualla. Että minä en sulla kyllä kehtaa katella ennen. Ja sehän suuttuu niin hirveästi mulle, sanoi, että hän vetää, että sä tehdä rikot työsopimusta ja että minä lupasin tälle töitä, niin minä sanoin, että niin, minä lupaan sen töitä. Mutta kun sinä et työtä tee, niin en minä sua voi tällä pitää. Mä ajattelin, kun sulla on 20 euroa tuntipalkka, ja sitten ne tulee ne muut sivukulut päälle. Niin sä teet täällä 8 tunnissa, teet sen mitä minä teen 10 minuutissa. Niin. Se meinasi, että kerää juttu. Minä ajattelin ilman muuta, muuta kuin vaan. Mä ajattelin, että pitää ainakin tulemaan se verokortti, niin minä maksan tämän päivän palkan, mutta se oli sitten siinä. Ja sitten ei muuta kuin toinen. Niin kuin siltä Vaalan työvoimatoimistosta ei löytynyt ensinnäkin, niin sillä on työttömiä kuin paljon, mutta ei niitä löydy töihin. Ne sanoi mulle suoraan, että maksat pimiästä, niin sitten se tuli. Minä ajattelin, että en rupea lakia rikkoa. Lokaa työttömää siellä ja tehkää niin kuin haluaisin. Niin, sinne sai sitten yhden pänkärin. Niin kuule, se oli, kun minä olin sitten useamman päivän pois ja sitten tulin takaisin, niin minä, että ei voi olla tuossa, että täällä ei tapahtunut juuri mitään nyt. Että. Ja minä sitten sille, joka oli se alakolla, oli sitten kaveri, niin minä siltä menin kysymään, että mitä täällä nyt oikein tapahtunut. Sinä ennen teet niin riskisti töitä tuossa, kun mulla oli, niin nyt täällä olette monta päivää täällä värkännyt ja tuommoinen, että no, se kun ihan mulla, että minä sitten teen, niin mulla on 2 tuntia mennyt. Niin se sanoi, että joo, että tässä on nyt tullut joku semmoinen hiaste, että niin minä sitten kysyin, että niin minkälainen hiaste. Se selvisi semmoinen asia, että se oli kesken, että toinen kaveri oli sanonut sitten alkoholistille, että kun se tulee Esalla varaa ne palkat, niin ollaan koko kesä töissä. Tehdään tosi hittaisesti töitä, että ollaan koko kesä, että saadaan tienata. Niin, ja sitten se oli vielä kaiken hyvän päälle sanonut sille
alkoi syödä tämä toinen venkula, vasemmittolainen venkula, että niin tehdään silleen vielä, että jos se erottaa jomman kumman, niin molemmat lähtee sitten. Niin tämä oli mennyt suostumaan tämän kaveri. Se sanoi mulle silleen, että kyllähän niin mielellään sulle jatkaisi täällä töissä, mutta kun hän on mennyt sen sanomaan niin, että jos se, niin kuin minä sanoin sille toiselle venkulalle, että ei ihan oikeasti, että ei se mene näin nämä hommat, että teillä on mahdoton kova palakka, että te voit täällä niin kuin lommailla. Niin kuin mulla oli itsellä niin kiire, että en kerennyt tehdä niitä korjaisijoita. Sitten se tulee se alkoholisti kaveri niin kuin ne muuta työvoimatoimistossa soittaa, että mitä hommaa siellä on, kun sä annat kaikille kenkää. niin minä sanoin, että en minä nyt ole kaikille antanut kenkää, että mitä se semmoinen juttu. Ne sanoi, että no oot sinä. Minä sanoin, että en ole antanut kaikille kenkää. En sanonut mitään muuta. Ne lopetti sen puhelun se tulee se alkoholisti kaveri tulee sitten mulle ja sanoi, että kun hän olisi tämmönen lappu, että hän pitäisi sun nimi olla. Hän että no mikä lappu se semmonen on, katsotaanpa sitä. Niin se sanoi, että joo, tässä lukee silleen, että sä oot niinku erottanut töissä. Ja minä sanoin, että no eihän minä sua ole, että minä olen heti takaisin töihin, että eihän minä sua ole erottanut. Ei muuta kuin saman tien, niin sanotaan, että hän ei voi tulla nyt, kun hän on tosiaan sen luvannut sen sille tolle kaverille, että hän voi pitää, että hän menettää miehuutensa ja menee silleen. Minä sanoin, että no se ei maa mitään, mutta semmoinen asia on, että siitä voi tulla ihan varma. Minä en semmoiseen lappuun pistä nimeeni, joka ei pidä paikkansa. Ja minä ajattelin, että se ei minun nimen vääränä, niin sille, että se oli oikein mukava kaveri, niin olisi asunut pitkään. Näin sille maan mittaan, mutta en laita semmoisen paperin, niin en ole varma. Se väärenti sen minun nimeä ja laittoi sitten ja ei saanut sitten karenssia siitä. Semmoisia nämä on nämä. Ihan oikeasti, kun mä kysyn niitä montaa kyrösmiestä, niin ne sanoo ihan suoraan, kun ne paino täysillä töitä. Paino pääsillä töitä ja ne ansiot jonnalla päivärahalla oli. Mä että ei voi olla totta. Ja sitten kun mä että niin, tuolla työkkärissäkään, niin ei niitä välitä ollenkaan se. Koska ne tietää, että se tapahtuu. Ei ne sitä välitä. Ne antaa sen jatkuun. Se kyllä vääriä. Tätä se on tämä elämä. No minä en ole tosiaan yhtään päivää ollut eläisen sairaanhoitajia pois töistä. Enkä muukaan syyn takia. Samalla lailla vähän niin kuin se Pessisen Jaakko. Tuossa katon Jaakolla. Jaakolla kävi niin huono tuuri, että se on tehnyt silloin aikaisemmin, vielä kun oli kunnossa, niin lähti lommaan. Ja se tuli niin fyysisesti vahva kaveri, niin se ajatteli, että se kunto kestää. Niin se ei sitten kestänyt, että ratkaisi terveisiä. Harmi vaan, että näin pääsi käymään. Ihmisen pitäisi muistaa, että ei sitä eletä sitä elämää sille, että minä sitten aloitan sen kun jonkun ajan päästä, että se on vain elettävä koko ajan. Mä tapa ellä, että ajattelin, että minä aloitan sen elämisen sitten joskus. Mä olisin myöhässä. Mä
Taimikoneessa on semmonen, että ihan se nuorille miehille, jotka ei ole paljon ajanut ja ei tiennyt. Semmoinen pitää muistaa, että taimikoneella ei saa tuota käännöllä paljon vähän. Se kestää tämmöisen hakkaamisen maahan. Sehän kyllä kestää siihen en miksikään, mutta näin pittuussuunnassa. Siitä rupeaa kääntämään tuolla. Niin kuin sen kävi tuossa aikanaan kaksi semmoista tuolla Aapajärven alueella. Näin silloin olin siellä Oijapäällä, missä niin kuin, siellä oli kaksi mätähtäjiä. Ne oli vähän sellaisia rikosia kauheita valittamaan, ehkä huonoa eläkiä tekivät. Ja ne tosiaan, niillä oli ihan uudet koneet, mutta ne sai ne käännöt rikottua. Niin molemmista koneista. Ja sitten kun siinä oli mulla semmoinen oikein tosi mukava Heikkisen Teemu, työjohtaja. Se mulle sanoi, että ei saa, että soita vaikka yöllä hälle, jos sulle ei tärkeä. Näille kerrankin soitin, tuli juhannusyö vai mikä. Mä soin 3-4 korvilla väliä. Soitin. Oli tärkeä asia, että kun piti muutostyö tehdä siinä, niin se semmoiselta vastasi ja sanoi, että otapa isä vähän aikaa. Hän pani kaavit kiehumaan ja tietokoneen päälle. Sille, aina kun mä soitin, niin sille aina se sama vastasi, kun se, no niin, että mikä sulla oli se ongelma nyt? Ei tosiaan se ihan, ei sitä harmittanut ollenkaan, kun mä yöllä soin. Niin kun oli puhe, että yölläkin saa soittaa. Niin minä ajattelin, kun olisi tämmönen homma, että pitää nuo veet laskia, mutta pitäisi niin tuonne yksityisen puolelle ne saa. Että muuten tämä menee pilaamaan. Nyt minä väärin kerron. Niin kuin sä sanoit, että niin se paikka nyt, ja se sanoi, että missä kohdin sinä olet, niin se katsoi sen paikan sieltä. Ja varmaan tupakkia poltti sen kovaa tupakkamiehen. Ja se haukotteli vähän. Ja sitten sen kysyi sen paikan ja mitä. Se sanoi, että no, mitä se sinä tekisit tässä tilanteessa. Niin minä sitten kerron sille, että no minä tekisin näin ja näin. Se Teuvo sitten aina joka kerta sanoi mulle, että tehtävä sitten tiiville. 20 minuuttia meni täällä myös puhelimessa, että minä juteltiin siinä ja jahkaan ja välillä. Sillä ei ollut minkään kiirettä. Niin. Sitten vaan odottelin. Se Teuvo sitten, se oli itse näitä kavereita, jotka otti huonoa jälkeen. Minä sitten kysyin kerran, kun mä kävin jotain metästä pois. Se oli keskeltä kangasta, niin mätästänyt, niin oli jättänyt siellä puoli hehtaaria, no muutamia kirjanmurikoita oli. Ne oli jättänyt sen tekemättä. Ja sitten hoitusalueella, kun oli semmoinen hoitusalue siinä, niin se ei mennyt oitukseen, vaan ne luulivat, että se meni oitukseen, niin ne keskeltä vähän vaan mätähtivät. Ja ne oli mun nähnyt, kun oli minä päivänä, niin mä olin vähän avittanut niitä jossakin. Mä olin sitten oitusmaita niin mättäksi lyönyt ja sai sitten sitä maksumia. Ja niin ne ajattelivat, että minä ne oitan, niin oli jättänyt kaivannut vaan, että keskeltä vähän. Teuvoni voi, että se syvähana jo huokasi, kun se kuuli, että mitä ne on nämä veijarit aina sillä tehneet. Niin kuin minä kysytään, kun siellä on säännökset muuttunut jotenkin. Niin se sanoi, että ei ole muuttunut. Kävi, että metsäalueeseen joutui pistämään ne
kesken sopimuksen ulos, että ei se tullut mitään. Ei jotenkin ihan mitään saatu. Epärehellisiä kuin mitkä oli vielä. Aikanaan Manniska alle, jos urakoisin ja tuolla puita ajoin. Se on jäänyt puita ajamatta sinne. Kalle vähän sanoi, että Mannin ei kannata sanoa, että tuota, soppihan nuo tuolla olemaan. Pani tupakkaan, soppihan nuo tuolla olemaan. Se oli kerran yksi työjohtaja sitten. Mannin, sehän tälle oikein kunnolla haukkunut sen pystyyn. Ihan niin kuin naama punaisena haukkunut pystyyn. Niin oli sitten Mannin isäntä vaan kaivannut tupakaa ja laatikon ja sanoi, että pannapa tupakaksi. Ei älä, sä oot täysin naurut, ei ihan oikeesti. Se kyllä pääsi nauru, että ei jum. Se oli ihan mahdoton, Kyllä oli, se ei niinku, se tuntui, että niinku normaalisti kun toista aukutaan, niin ei ne ole rauhallisia sen jälkeen. Ja sanoi, että pannapa tuota, kuka se oli se Kähkösen taun, tai taunut. Pannapa taunut tupakaksi. Kävi kurkkaamassa, että ei jänis ole siellä kaivinkonneen kopissa. Se kävi sieltä katsomassa sisältä ja se ei löytänyt sitä, niin se lähti takaisin samoin ja jälki, että se menetti ne jäljet. Se jänis, että tosiaan kun se hyppäsi siitä, niin se piikle ajatteli. Se on siellä kopissa, niin katso sinne hyvin tarkkaan sinne kaivinkonneen koppiin ja ihmetti, että missään.
on jäniksen, niin ne on jossain kyllä olla ovelia. Ne tekee menellästä talluun perään. Ja tommoset vähän huonommat koirat, niin ne kyllä tuota niin satanolla niin häviää se ajokoira ja se vanha ja fiksu koira. Tyhmänä tietää, mutta ei jäsi. Ei tyhmä missään nimessä. Mutta vähän vitsi on elukka. Niin. Ja yleensä eläimet kaikki. Niitä on aina ihmiset tottunut pitämään tyhminä, mutta nehän kun ne sillä korpeilla ja ne fiksulla linnulla, kun ne on närkänyt niitä testannut, niin ne on, mä oon huomannut, että se on, tää saattaa olla tämmösen 200-vuotiaan ihmislapsen verran älyinen. Niin kun on sen sillä testannut, että on laittanut ruokaa ja on semmosia lukkoja tehneet, että, jotka pitää auki. Ja sitten semmosia valelukkoja. Niin sen, mä oon huomannut sen sillä tavalla, että se pitää olla semmonen yli 10-12-vuotias lapsi, joka on niinku, ne nuoremmat, kun ne aukoo, niin ne aukoo ne kaikki ne lukot. Ne ei tajua sitä, että niitä ei tarvitse aukoa. Niin se lintu sitten hoksaa, että kun niistä vaikka 5 lukosta 3 aukoo, niin sen saa sen ruuan sieltä. Niin ne on siitä ne on saanut selville, että se kuin fiksuja ne on elämässä loppupeleissä on. Koko ajan paljastuu lisää ja lisää. En lämmistä tuota. Tää on nuo pilven piirtejä on tietysti tuota, että ne on tuolta termiiltä. Termiit ei pitää olla kovin älykäs elukka. Niin tuota, se on keksinyt, miten se ilmastointi järjestetään. Tähän ne on ottanut mallia. Onko kyllä ihmeellinen. Meillä on kyllä sitten niin paljon ihmeellinen. Niin kuin se katkarapu, pistoolikatkaratu, joka on tuota meressä ellätty. Se kun työn sakset yhteen, niin tulee 180-200 desibeliä se ääni. Ja sitten se kuumus on, se on yli 4000 astetta, kun se on muistattu. Tuhakunta kun asettaa vähän vaijaa ja auringon pintalämpöä. Se löy niin kynnet. Se saalis, joka siellä on, niin se menee tainoksiin. Syötisesti. Se on se niin kuin kolibakteriltaan, niin tosiaan se löytänyt sen. Mä oon huomannut, että se on bakteerien moottori. Se on semmonen, mitä on niinku nää kehitysopin ihmiset ajattelee, että voi hyvänen aika, nyt tuli semmonen, miten se selitetään. Sitä ei voida selittää mitenkään. Mutta sinä tarvinnut jokin saa muuta, se tarvii niin silloin aikana, kun ne, se ei ole niin on hypoteesi eikä oppi. Se on hypoteesi, se ei todistu. Se tiesi silloin oikeastaan aikaisemmin, kun se tulee kaatumaan myöhemmin. Ne löyti, ne teki jo paljon kaivauksia silloin sen aikaa. Ja ne huomasi sen, että kun ne oletti aluksi, että niitä pitäisi olla niitä joka kerroksessa aina eläimiä. Ja sitten löytyvän niitä välimuotoja. Tähän silloin yhtä aikaa ne mitä löysi. Aineesti kun ne tiedemiet on aina semmosia, että voi että kun ne on epärehelliset, että kun ne jotakin löytää sitten ja ne sitten ilmoittaa. Niin ne kaikessa sulassa hiljaisuudessa hautaa se homma. Ne ei sano, että no nyt meni taas poskelle, että väärä hällytys. Niin ne ei puhu mitään siitä. Niin ihmisillä on semmonen usko, että on tiettyjä välimuotoja, mutta niitä ei kuin löytynyt.
mä aina kun on löytänyt, on huomannut, että se on väärennys tuota jälkeen. Niin tuota, ja sitten kaikessa hiljaisuudessa sen tuota, antavat mennä, niin tuota, älytöntä epärehellisyyttä. Niin, siellä on se kerrostuma, missä tuota, jonka alapuolella ei ole, tuota, ei löydy fossiileja. Ja tuota, se on se, just, että kun se kerralla yhtäkkiä rupeaa kaikkien tietyn kerrostumisen jälkeen rupeaa hirveästi eläimiä tulemaan, niin se on se ongelma siinä, että tuota, niitä pitäisi olla sillä alemmissakin kerrostumisella, niitä kun ei löydy. Niitä pitäisi löytyä, niitä on kaivettu niin mahdottomasti ja niitä ei ole löytynyt. Se on niinku sen Darwinin opinto. Mikroevoluutiohan on, sehän on, sehän on todistettu, että se pitää paikkansa. Mikroevoluutiokin, niin se on tuota niin, sekin on yleensä negatiivista. Nyt päivässä on mitä oletetaan. Se on se ongelma siinä, että kun tätä DNAta ruvettiin tutkimaan sillä aikana ja ne ajattelivat, että kun ne tulee noita niin sanottuja semmosia tiettyjä poikkeamia sillä DNAssa, että tuota, ne ajattelivat, että se niin kuin vie sitä kehitystä eteenpäin. Ja ne on sitten saanut selville, että se on 1 miljoonasta vie tavallaan eteenpäin. Ja sitten kun kaiken hyvän päälle, mitä ne on huomannut, niin tuota, se DNA, kun se DNAssa on, se on niin paljon informaatiota, että siinä yhdessä vesipisaran, kun se DNAssa on niin paljon informaatiota, että siellä voidaan niin 4 kertaa tästä maasta puhua, mitä kirjossa saadaan, on niin järjettömässä. Niin ne on huomannut semmoisen asian, että siinä DNA-ketjussa se onkin 2-suuntainen se informaatio. Eli se tarkoittaa sitä, että se tuota, kun vaikka luet jonkun kirjan toisipäin, niin siinä on kirja, vaikka joku romaani, ja sitten käännätkin opet takkaapäin sellaamaan se kirja toisipäin, niin sieltä löytyy vaikka tietosanakirja. Että siinä on niinku tämmöinen systeemi, se on niin järjettömän monimutkainen. Ja kun ne sitä on laskettu, todennäköisesti laskettu kaikkia tehty, niin ne on huomannut, että se niinku, vaikka miten lasketaan ja pyöritään lukuja, niin se niinku ne ajat, mitä niin ei vaan riitä. Että ne pitäisi olla maailmankaikkeen niin muutama 1000 miljardia vuotta vanhaan. Sen niinku semmosen on löytänyt ja laskeneet. Tosiaan siinä Darwinin hypoteesissa siinä on niin paljon ongelmia. Niin se kolibakterin bakteerimoottori on semmoinen, mihin se sikä on kans, että se tietää sen, että kun moottori pitää syntyä kerralla, sitä ei voi pikkuhiljaa kehittää. Se pitää olla, niin se toimii. Niin tuota, ja sen on saanut selville, että se, tuota, se on niin täydellinen kyllä kolibakterilla semmoinen moottori löydettiin, millä se ajaa huristelle. Että jos ihminen kokoinen on, niin meni semmoinen 400 kilometriä tunnissa. Niin, tuota, niin se sillä siirtyy paikasta toiseen. Jos se sitä on, niin se ei elä sitten ollenkaan. Sinun pääsit tuota, ja tarvitsee sitä liikkumista. Niin, ne on sen huomannut, että se ei voi niinku kehittyä, että se ei ole voi niinku tulla sille luonnon mukaan, se on täytynyt olla. Kärpäisenä katolta, kun ne pääsee oikein, että mitä ne selittää sitten, kun ne jossakin vaiheessa täytyy niin kuin nostaa käjet sen merkiksi, että no väärässä oltiin.
Minä haluaisin olla kyllä kärsänä katossa katsomassa, että mitään ne on siellä selittää jotain. Että tuota... Niin kuin tuota, yksi tiedemies, mutta sen nimeä enää. Mutta on niin hankalan ulkomaalaiset nimet. Se on ihan suoraan, että se ongelma on siinä, että kyllähän ne tietää, että se ei se tarvi niin oppia. Ei niinku, se nyt ei pidä, se ei niinku ei pidä kannata. Mutta kun on mitään tilalla, mitään tilalla, mitä me opetetaan tilalla, kun ei ole mitään tilalla. Niin on se kyllä aiko eletty, että opetetaan jotakin, kun ei ole mitään tilalla. Minä voisin sanoa siihen hyvinkin, että mitä on tilalla. Tilalle laittaa, mutta tuota, tosiaan niin opettaa jotakin toisille sen takia. Ja sitten kun näin katsotaan niitä, niin kun niitä tulee, mitä meilläkin oli niitä kaavioita, miten ihmiset opinut, miten se, tuota, se, miten se on niin oppinut koko ajan semmoinen pikkuinen apina. Se, niin, ne on niinku sen, silloin heti, kun se on keksitty se kaavio, niin on heti sen siinä vaiheessa tiennyt, että tämä on niin töppötyntä, että mä en mitään niin totuuden kanssa. Vielä oppikirjoissa täällä ihmisille, lapsille opetettaa ja älytöntä puhua. Se pitää niin kuin, silloin kun ei tiedä jotakin asiaa, pitää niin kuin rehellisesti sanoa, että nyt en satu tietämään, että tuota, niin näin se vaan on. Niin kuin ruvetaan niin selittelemään selittää. Se on niin kuin, mä oon pannut merkille, että niitä on paljon semmosia ihmisiä, jotka kun ei tiedä, niin ne vaan yrittää selitellä. Selitellä ja selitellä, että no näin ja näin ja näin. Ne ei vaan voi myöntää, että ne ei tiedä. Ja se on niin kuin silloin pahinta, että kun joku asia pitäisi tietää, niin sitten kun ei tiedä, niin sitten yrittää kierrellä ja kaarella. Niin se on näin, se vaan ihminen toimii. Ihmiset tietää noita asioita, mitä on, mitä niille niin valeillaan. Kyllä niillä menisi kokonaan luottu. Ne menisi kokonaan luottu moneen asioihin. Se on tuota, semmoiset, kun ihminen on semmoiset niin kuin asemassa, että se, jolle sä kerrot jonkun sadun, niin se ei sitä pysty tarkistamaan. Sehän se uskoo. Ja ajattelet, että eikä niillä ole mitään syytä puhua höpöjä. Mutta ei se mene niin. Tieteessä on se hyvä puoli. Tuota, niin kyllä se jossakin vaiheessa korjaa. Se on niin kuin nämä roskageenit, niin ne, jotka sen roskageenit kehittyneet silloin aikana asti. No, geenissä on roskaa, että niillä ei tee mitään merkitystä. Niillä on kaikilla merkitystä, iso merkitystä. 40 vuotta meni hukkaan. Ajatellaan, 40 vuotta meni hukkaan. Sen takia, että niin sanottu fiksut ihmiset kertoi toisille fiksuille ihmille, että on niin sanottuja roskageenejä. Lääketiedet pysähtyi niin 40 vuotta. Jos nykyään se hirvetä, ja lääkkeitä olemassa, koska ne olisi kyseenalaistanut sen roskakeen. Näin pääsi käymään. Ne oli aikanaan umpisuolenkin, kun ne lääkärit tuli ihan varma siitä, että sillä ei ole mitään tehtävää, että sen voi ottaa pois. Kyllä se nykyään on tiedossa, että siellä tuota, se on niinku varasto tavallaan, että bakteerikannalle on monelle asialle. Ei sitä vaan ole semmoista mitään, ihmisen keossa löydy mitään, millä ei ole niinku, eikä eläimillekään, että se jotenkin käyttötarkoitus, niillä on aina. Niin, kannattaa sen takia mennä sanomaan, jos et itse keksi,
keksii, että tuota, mikähän se on niin käyttötarkoitus sinne. Kannataan mennä heti sanomaan, että no niin ei sillä varmaan mitään. Tässä on niin kapia. Mä käyn hakemassa tuolta tuon. Teoriassa pohtii, että ne niin kuin epäilee jotakin asioita.